Auto on liisariauto. Niin. Firman liisariauto. Kyllä. Mä haluan kertoa kaikille. Ei olisi varaa noin hieno auto koskaan, mutta iso liisariauto. Ja tilanne on siis sellainen, että vaimoni kysyy multa joka kerta, että miten tämä auto voi olla tässä kunnossa? Mitä täällä on täällä takakontissa? Että kun täällä on täällä on sun tennismailat, sitten täällä on sun pukuja, sitten täällä on oikeasti, tää on kuin vaatekauppa. Täällä on kenkiä, farkkuja, kaikkia mahdollista. Mä tajun. Mulki on, kun mä oon kuonnut nyt huvilaa hussiin, mulki on siellä niin varasto. Anteeksi, tää on mun työauto. Niin. Täällä on mun kaikki asiat, mitkä liittyy mun työhön. Täällä on mun puvut diiliohjelmaa varten. Sitten täällä on mun vapaa-ajan asut, että mä voin diiliohjelman jälkeen laittaa vapaa-ajan päälle. Täällä on mun tenniskassi sitä varten, että jos mä nyt sattumalta löydän jossain kohtaa päivältä aikaa mennä pelaamaan tennistä, niin se on sitten siellä. Et nyt pitää ymmärtää myös se, että tämä on minun konttorini samaan aikaan. No, sitten voitko pitää konttorisi siistimpänä? No voitko sinä pitää konttorissa?